Morjesta, morjesta. Mä nyt testaan tästä, että menen tästä keittiöön. Jätin kameran tohon. Jätin Nikon 3200 sen kuvaamaan ikkunaan. Ja itse painun nyt tästä keittiöön. Niin olen nyt keittiössä. Laitoin valot päälle. Katsotaan, että tuleeko ääniraita. Mä otan tosta ton vielä ton... Laitoin tähän lähettimeen mikin kiinni ja mä otan vielä kahvikupin tästä pois, että ei tarvitse varmaan enää tänään hörppiä. Mitä se kello on sen verran, että tarviiko tänään hörppiä enää kahvia? Heppäsin vähän kahvia ja teen tämmösen testin, että mä oon nyt itse keittiössä. Kamera kuvaa nytten tuolla ikkunaa vasten olohuoneessa. Iten seison tässä keittiössä ja testaan, että tuleeko ääniraita tässä. Toimiiko se ääniraita tästä sitten, että jos mä menen tonne vessaan, pistän oven kiinni ja nyt vessan puolella. Niin tuleeko se ääni tähän mikkiin hienosti? Katsotaan, toimiiko. Jos se toimii, niin se toimii. Ja 5/5 sille, mutta jos ei muuten toimi, niin ei toimi. Mutta... Joo, tämmönen video tällä kertaa, niin testattiin vähän sitä ääniraitaa niin kuin tällä videolla. Niin nyt mä menen takaisin lähettimen luokse tai kameran luokse ja katsotaan sitten, kuuluuko ne äänet ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.